Tämä on Kramon koelaboratorio. Koska kramolaiset ovat toimialansa muokkaajia, heistä löytyy erityinen 3 erityistä makromolekyyliä sisältävä Shaper DNA. Tänään DNA-testissä etsitään Bulls' One Gene, joka ilmentää johdonmukaisuutta ja yhteistyötä. Jännittää kovasti. No niin, hyvä. Edessänne on Lego-palikoita, joista on tarkoitus rakentaa talo. Kumpikin teistä rakentaa oman puoliskon talosta. Lopuksi talon puolikkaat yhdistetään ja niiden tulee muodostaa yhtenäinen rakennus. Kommunikoida saa ainoastaan suullisesti. Ymmärsitkö, Mika? No yritin ymmärtää, kyllä. Hyvä. Tehdään tämä laitojen mukaan. Just. Tämä olisi kyllä varmaan helpompi tehdä aidoista harkoista, kun on tottunut näitä nyt tekemään. Ei. Jos onko sulla nyt se nappula, millä sinä mittaat, niin onko siinä 4 ystävää? Oo. Hyvä. Yes. Eli tämän, niin kuin leveys, tämän laatan leveys on nyt 8 tämmöistä pikkunappulaa. Mä otin just ne pois. Mä laitoin pystysuoraan, mutta mikä sun pystysuora on? Pystys on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eikö nämä sitten ole suht samankokoisia? No niin, asia on selvitetty. Niistä pannaan muuten ikkunoita. Mulla vaan rupeaa nappula loppuun. No mihin sitten? Lisää vaan vai? Onko sulla 2 varvia tehty? Oh. Ikkunat laitettu siihen? Oh. Kerkeekö vielä 4. varvin laittaa vai jos meillä jäisi no vähän niin runkovaiheeseen tämä homma? Tästä tuli mielenkiintoinen talo. Laitetaan oviaukko nyt tuonne kameraan päin, Mika. Kameraan päin? Oviaukko? Oviaukko kameraan päin. Voi luoja, meillä on kyllä pikkusen lähtenyt tää lapasesta. Onko? On. No niin. Näin se yhteistyö onnistuu. Kyllä. Hienosti.